Raamatun kohta, jonka haluaisin jakaa, on Markuksen evankeliumin 8. luvusta. Jeesus kutsui väkijoukon ja opetuslapsensa ja sanoi heille, jos joku tahtoo kulkea minun jäljessäni, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen, mutta joka elämänsä minun tähteni ja evankeliumin tähden kadottaa, on sen pelastava. Ja 3 ajatusta tästä jakeesta, niin ehkä eka on se, että välillä kuulee semmoista harhaluuloa, että kun ihmiset tulee uskoon, niin sitten jotenkin kaikki ongelmat häviää. Ja sitten on niin kuin elämä paljon helpompaa, mutta tässä tulee ehkä semmoinen päinvastainen kuva, että vaikka Jumala auttaa tietenkin kaikissa ongelmissa, mutta hän ei niin kuin poista niitä. Eli kristityllä tulee olemaan vaikeuksia omassa elämässään myös. Toinen on se, että ihminen käy kirkossa tai seurakunnassa, niin se ei pelkästään tarkoita, että hän on oikeasti kristitty, koska tiedän ihmisiä, jotka ovat käyneet seurakunnassa ja ehkä käyvät vieläkin ja kirkossa, mutta sen ulkopuolella voi tunnistaa, että he eivät oikeasti seuraa Jeesusta koko sydämestään. Tämä ei tietenkään tarkoita, että kristittynä ei saa tehdä virheitä, vaan se elämän suunta pitäisi kuitenkin olla semmoinen, että pyritään kunnioittamaan Jumalaa. 3. tästä on ehkä semmoinen, että vaikka tässä kuulostaa siltä, että Jeesus vaatii tosi paljon seuraajiltaan, ja sehän on niin kuin ihan oikein, mutta se on kuitenkin rikasta elämää ja niin kuin elämää, jolla on tarkoitus, koska niin kuin tässä sanotaan, että sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen, mutta joka elämänsä minun tähteni ja evankeliumin tähden kadottaa, on sen pelastava. Eli loppujen lopuksi se on kuitenkin kaikista paras tapa elää, koska silloin ihminen pelastaa sielunsa, eikä sitten loppupeleissä joudu kadotukseen.